Noin, se on morjesta teille kaikille sinne. Mä ajattelin, että mä käyn tässä Puolustusvoimaan lippujuhlapäivänä katsomassa ton lipun tässä eduskunnan portailla. Ja hienoltahan se näyttää. Kaiken kaikkiaan, jos me ajatellaan nyt tämän päivän agendaa, niin sehän on vaalit. Euroopan unionin vaalit suoritetaan 9. päivä kesäkuuta, eli ensi sunnuntaina. Se, että minkä takia pitäisi äänestää, niin niitä asioita on monia, mutta mä ajattelin tällä videolla kertoa sellaisen jutun. Mulla oli tuossa maanantaina, eli eilen tarkoitus olla tuolla A-studiolla, oli sovittu juttu, mutta siinä kävi sitten niin, että koska olin ehdolla vaaleissa, niin Yle sitten peruutti tämän esiintymiseni siellä, tämän keskusteluosuuden. Ja siellä puhuttiin nimenomaan Euroopan unionin maahanmuuttopolitiikasta ja Suomen maahanmuuttopolitiikasta. Ja mä haluaisin nyt kertoa sit, mitä mieltä mä siitä olen. Puhutaan Ruanda-mallista esimerkkinä. Sen ei tarvitse olla nimeltään Ruanda-malli, mutta aivan ehdottomasti sellainen malli, että enää ainuttakaan turvapaikanhakijaa eikä minkäännäköistä elintasosulfaria tähän maahan oteta. Kaikki tämä pitää tehdä kolmansissa maissa. Pointtina se, että jos me ajatellaan, että tänne tulee turvapaikanhakija tänne kylmään Suomeen jostakin lämpimästä, niin eikö olisi parempi hänelle itselleenkin, että se turvapaikka olisi siinä seuraavassa turvallisessa maassa. Itse asiassa jo se, että vaelletaan puoli maailmaa koko Euroopan läpi ja tullaan Suomeen, niin kuulostaa aika erikoiselta. Itse olen sitä mieltä, että tämä on ainoastaan sen takia tällainen kuvio päällä, koska meillä se elintaso on niin hyvä, että se houkuttaa ihmisiä. Houkutustekijät pois ja turvapaikanhaku kolmansiin maihin ja se myönnettäköön sitten siellä. Eli mä näen sen, että lämpimistä maista tuleva, niin kyllä se on mukavempi omalla kielellään pärjätä siinä naapurimaassa, se kun tulee tänne kylmään pohjolaan. Tällä tavalla mennään. Kokonaisuudessaan Euroopan unionin maahanmuuttopolitiikka pitää uudistaa täysin. Se pitää tiukentua 100%. Ja me perussuomalaiset mennään sinne nimenomaan sitä varten, että me ollaan samalla mielellä, mitä me ollaan oltu täällä Suomessa aina ja tullaan aina olemaan. Eli tiukennetaan sitä politiikkaa ylipäätään, että me saadaan kaikki turvallisuusuhka tästä maasta pois. Ja se, että suomalaisten veroeurot kuuluu vain suomalaisille, suomalaiseen infraan, suomalaisten hyvinvointiin, ei mihinkään muuhun. Kankkulan kaivoa menee joka nappula, joka maksetaan jollekin kaverille, joka nojailee sitten tuolla S-Marketin sadevesijärjestelmiä. Ei hyvä. Ruanda-malli täydellinen, tällä mennään, äänestä vaaleissa.